Näin pyssy paukkuu ja radalla 5 Eetu-Viitoon toppiaika juoksun vasta tänä kesänä ja isäukko lupasi, että sekunti tippuu karsita ajasta, katsotaan miten käy. Näin mennään, kova menee Mörö siellä takaa suoraan, hyvin avaa siellä myöskin radalla 3 Petteri Monni. Monni tällä kaudella 51-41, Mörön vauhtiin kuitenkin tällä hetkellä radalla 6 aivan omaa luokkaansa, kun tullaan tuonne takakaarteeseen ja happomatkasta on kyse ja siihen kun laitetaan vielä nuo aidat, niin silloin tarvitaan kannustusta, että päästään kunnon aikoihin. Hyvin tulee Monti. Haastaa nyt Möröä ihan tosissaan loppusuoralla. Hyvin sinne tulee myöskin Eetu Viitala, Turun Urheiluliitto. Sitten nousee Donsen Diego Efe. Mörö kuitenkin kärjessä. Sitten Monti, sitten Viitala. Siinä kolme. Ulkoa tulee Joni Vainio Kaila. Mörö mestari. Sitten sieltä Monti. Ja onko näin, että Vainio Kaila yllättää ja tulee bronssille. Jälleen kerran, kuten viime vuonnakin Vaasissa.